Kuoressa oli hyviä tuossa Klaukkalan kirppiksellä, Viirin kirppiksellä. Aika paljon oli sitä perusryönää sitten. Niitä Finylvinyl löytyi tässä hiljattain. Jesus Christ Superstar, Ian Gillan laulaa. Se löytyi tuosta kirpparilta. Ja Vinksikin alkaa olla hallussa, pitää tehdä niistä video jossain vaiheessa. Iggy Popin Party, sen mä tilasin tuossa. Tää oli kirppislevy tää Lea Niskelmä kanssa. Hyviä noita alkupäin juttuja. Sitten löytyy tää, mulla nyt on tää eka ja nyt on tää Halosta levy. Tää tuli tässä yhdessä paketissa. Animalsilta viimeaikaisia. Vaihtokaupalla sain itselleni tän. Lorvin Big, eka, toka vielä pitäis hommata jostain. Uusinta painos valitettavasti. Sitten tota Beat Townsend, niin tämmönen sekajutsko. Mä en tiedä, kerros mä jotain jossain video. Joo. Mulla on tota... Niin no joo, tää piti mainita. Oli se DD5-video, niin tämä nyt poltin. Tässä on jotain joululaulu EP, sit on tää näitten niinku, tätä ei oo sitten tuolla. Ja sit on näitä covereitakin vielä pari tässä. Joo. Niillä on tämmönen EP, missä on just Black Knight, Mercury Plus, Highway Star, Hot Wheels. Sit on tää Plain in a Rock'n'Roll Band, oli pakko kopsata, kun ei ne oo julkaissut tätä levynä. Niin. Vielä fyysisessä muodossa. Sit tällaisen sinkun sai joskus. Hard Times, Good Times. Promosinkku. Tää on ennen sitä, kun ne teki se Volin Plus ekan eläkeen. Joo. Mun kaikki aikojen suorikki sketsisarja Vintiöt. Tästä on vaan tää Teni ja Säster tullut DVD:nä. Mulla joskus oli kaksi VHS:ääkin, mutta olisi pitänyt, tuli joku muutto sitten, niin saivat sit valitettavasti lähteä. Oli se vähän tietysti rankkaa katsoa puoli tuntia pelkkää raneja tai portsarisketsiä. Se oli silleen sketsikohtainen oli se, mä en muista, siinä oli sitä sarjaa, mutta mulla oli vaan kaksi sitä, mutta olisi perhana pitänyt säilyttää nekin. Mutta jos jollain on se, onneksi ne nyt tässä vuosikausia piti odotella, ja nythän ne tulee koko ajan sitten telkkarista nämä alkuperäinen sarja Vintiöitä, niin olisi kyllä makeata, jos jollain olisi ne niin kuin ihan, jos joku jaksaisi lähettää, niin kun ei niitä saa MTVstä niin kuin ladattua tai mitään. Mä haluaisin turvan ja tehdä kannet ja sun muut. Mä tai joku Äkkiä Anttolassa, Peltiheikit ja Trabant Express, mitkä on Vintiöihin verrattuna vähemmän tunnettuja. Niin niistä kyllä on sitten DVD, mutta ei sitten alkuperäisestä Vintiöt-sarjasta. Vintiöt teki tällaisen CD-kin asiaa, legendaarinen. Sitten mulla on tämmönen C-kasetti kuin Tervasaaren kesät. Yatimatic Rules, ok. Okay. Joo. Joku toivoi tuota Christianin levyä, niin tästä tuli, tää on tämmönen uusi tapa, missä on Christian levyä ja sitä Indian Girl, ja sitten tämmönen 20 suosikkia kokoelma. Mutta mulla on nää kyllä sinkkuna sitten nää kaikki. Ei ole missään aikajärjestyksessä. Näkemiin vain Aquarius. No niin, Mary Lou, Vapaa päivä, se on klassikko. Sanhan viimeisen tanssin seikkailu. Viettä ja anna mun olla. Niin itkeä maa. Sitten on monellekin kitarani soinut ja sitten muutit kaiken. Toiset vain katsoo ja se syntikön on. Se on kans klassikko. Vaaraa, ruhtinas, tuulen suunnat ja ota iisisti. Tämä on Christian ja mielikummitus. Mun mielestä oli toi, ainakin toi Pave Maijanen tässä niin kuin bassossa tässä mielikummituksessa. Ai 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 ai. Ja sitten näin on. Tämähän on se Euroviisubiisi. Anteeksi, Syksyn sävel. Ensimmäinen palkinto mainos TV:n kilpailussa Syksyn sävel, Arno Raninen sävel. Sovitus. En katso aurinkoon, olen onnellinen. Sitten on tää Christian niminen LP. Tässä on sitten vähän tyyli vaihtuu ja tolleen. Tää on sitten vähän niinku, ei nyt progea, mutta semmoista. Onko mä jotenkin kaukana tästä kamerasta? Tämmönen.
Ja sitten toi niin törkeä hintainen tää Indian Girl, niin sen mä sain vihdoin kasettina. Jota melkein pari ja sataa kihuutavat tosta LP:stä. Mutta semmoista joo. Niin ja viimeksi tulleet kasettejakin oli tässä. Lennoni. Gollivox, Esi CCR ja John Laftonin tuonne kasetti. Joo, Rainbow. Tää mulla on sinkkuna tää Can Happen Here. Tässä on Jealous Lover, on semmonen, mitä ei ole levyillä sitten. Niin. Kuten sanottu, niin tää on siinä Richie Blackmore's Rainbow, niin tässä on tää Elfin taustapäinen lukuun ottamatta kitaristia. Koska heillä oli yhteinen ulema Elfin kanssa. Ja päästä huipulle ja sitten Blackmore oli kyllästynyt vähän tuo Purple-juttuun silloin. No tässä on klassikoita, mä en ole tässä olemaan ottanut Catch the Rainbowta ja Temple of the Kingia ja Catch the Rainbowta. Still I'm sad, tässä ei ole vielä sanoja siihen, mutta itse asiassa mun piti kaivaa toi Black Sheep of the Family Peace, se on toi yhden ainoa coveri tästä. Niin sekin on hieno bändi se. Mikä se nyt oli? Mä kaivasin johonkin videoon. Ehkä maailman parhain heavy levy, Rainbow Rising. Vain 6 tiukkaa biisiä, mutta Stargazer on ihan jumalainen biisi. Ei tässä oikeastaan, kun tuo Do You Close Your Eyes on vähän semmoinen täytebiisi ehkä tässä. Mutta Terror Woman, Star Trek, ne on niinku aivan uskomattomia biisiä. Ja kokoonpanohan vaihteli koko ajan. Että ei tarvitse kahta levyä pitää paljon mikään kokoonpano. Cozy Powell, Bob Daisley, David Stone, Ronnie James Dio, Blackmore. Tää on viimeinen Dion levy sitten. Long Live Rock and Roll. Tässä on kaikki loistavia biisejä. L.I. Connection on vähän niin kuin oma suosikki. Kill the King on semmoinen rajattu tietysti pankin silloin nuorena. Rainbow Us on kainis. Shed, Sensitive to Light. Tää on niin upea tää kansi tässä. Ja tää sisus kanssa. Mistähän keikalta tää nyt oli tää kuva sitten? En muista. Mutta vähän halusivat muuttaa tyyliä sitten. Vähän kaupallisemmaksi ja rakkauslauluun. Dionpa ei halunnut laulaa sellaisia poppibiisejä, niin lähti menemään sitten. Ja sitten toi Graham Bonnet tuli tähän sitten. Tässä on Roger Glover bassosta Purplesta. No tässä on All Night Long ja Since You've Been Gone ja Lost in Hollywood. Ja kyllä tää onkin vähän semmoinen popimpi levy tää ehkä, mutta täytyy kuunnella pitkästä aikaa. Sitten vaihtuu taas laulaja. Difficult to Cure, I Surrender hitti on tässä. Jolin Turner, mulla on joku Fandalko-bändin levy ainakin, missä se laulaa 70-luvulla. Spotlight Kid, Magic. Difficult to Cure, se on toi vanha Beethovenin biisi. Tää oli varmaan. Hetkinen, oliks tää nyt seuraava? Ai niin. Tietysti Dio-aikainen live oli tää On Stage. Miten saatoin unohtaa sen tonne väliin. Joo. Straight Between the Eyes, 82 vuodelta. Dead Alley Driver, Fear Not My Heart, Miss Mistreated, Eyes of Fire. Hienoin biise. Näköjään 3 euroa maksan. Kerrankin käydä tuuri joskus. Bent Out of Shape. Tämä oli mun mielestä jotenkin ihmeellinen unohdus, että mä luulin vuosikausia, että mulla on tää hyllyssä, mutta sit mä niinku, että on jäänyt vissiin vähän vähemmälle kuuntelusta. Tää olisi pitänyt hirveässä kiire saada jostain. Ja tässä on ihan loistavia. Fire Dance, Can't Let You Go, Street of Dreams, Snowman.
Sitten, no sitten tämä Finylvinyl, minkä mäkin vihdoin sain, niin tässä on B-puolia ja jokaiset laulat vähän liveä ja tuommoista. Aika, kyllä tämä niinku aivan saakelin kova oli, kun mä tämän kuuntelin. Sitten oli Purplen paluun aika ja se kesti sitten aikansa. Ja Ysärillä tuli sitten taas, oli ihan aivan eri kokoonpanoja. Tämä on sitten Rainbow viimeinen levy, tämä Stranger in Us All. Dookie White laulaa. Aika tämmönen nuorekas bändi vissiin tässä. Tässä on Still I'm Sadissa jo sanatkin ja sun muuten. Hunting Humassa oli ihan jees, Stand Up and Fight, Wolf to the Moon. Täytyisi kuulla pitkästä aikaa, että Rainbow VHS, Lay Between the Eyes. Joo, niin sitten mäkin näin sen Hyvinkäällä sen Rainbow sitten, kun ne tässä kierteli ennen koronaa joskus, 18-19-20. Toinen oli ihan surkuhupassa se Helsingin keikka, mutta siellä mä en ollut, mutta Hyvinkäällä oli, kun se on tässä lähellä. Niin. Ja piti ihan elävä legendakin nähdä, niin siihen, silloin kun oli tämä viimeisen aktiivikausi, niin silloin se nauhoittikin joku 4 biisiä, mutta ei, ne oli sitten tällaisia irtobiisejä nettiin vaan, että eikä nyt mitään ihmeestä, siinä oli joku kansallislaulu ja joku vanha Black Moss Nightin biisi ja jotain tällaista. Niin ja I Surrenderin uusinta nauhoitus, joku tämmöinen. Ronny Romero oli tässä viimeisimmässä, Jens Johansson oli kiva nähdä siinä kokoonpanos kanssa. Joo, Black Moss Night, siinä se nyt on viihtynyt, mitä liian luuttua siinä soittelee ja muuta. Vähän jäänyt vieraksi, mutta semmosia.